täältä näin jostain hakee, kato vähän hiekkaa ja sinne ei muuta kuin ja sanoo, että minulla on yksi harju tuossa, että sen muutamalla miljoonalla saa kyllä siitä kaivetaan ne esille. Ja mutta ei se, siis tänä päivänä tämä on niin erilaista kaikki tämä. Silloin kun minä olen aloitellut tosiaan, niin silloin pystyy heittämään huumoria ja myöskin asiakkaat oli mukana siinä. Mutta tänä päivänä heti vetää, kato hernen nenää saatana ja alkaa joku rypäinen vittu kaivautua perseeseen saatana, kun heität jotain juttua. Niin eikö siellä ole joku saatana vihervassari sitten itkemässä, että nyt hän loukkaantuu ja nyt ei saa noin sanoa ja et siihen noin voi tehdä. Ja niin pitää varoa joka helvetin sanaa. Sillä yritetään, kato, sinut laittaa semmoiseen samanlaiseen muottiin, saatana, missä siis yritetään se koko kansa, kato, sitten saada siihen samaan, että kaikki ajattelisi samalla tavalla, niillä on samanlaiset sukat, saatana, kalsarit, housut, takit, puserot, kaikki. Eihän se niin mene, eihän se niin mene. Ei tulekaan mitään semmosia, ei tulekaan. Sen takia näitä on siis järjestettävä itse. Siis sen takia, että näitä on järjestettävä itse. Mekin olisin lähtenyt jo aikaa sitten tuonne kiertämään näitä muita striimaajia. Ketkä haluaa, siis väkisihän mie en mene kenenkään luokse, vaan se, että esimerkiksi Sokki on sanonut, että hän haluaa nähdä, okei. Ja sitten johtajan luokse mie meen. Poliisipoika on hyvä. Poliisipoika oli hyvä. Johtajan luokse meen, mutta se, että mie menen kyllä siihen syömään ja sitten mie kysyn mummolta, että haluaako se johtaja niin kuin nähdä. Kyllä minä niin kuin, jos minulla olisi eilenkin saanut striimi olla päällä, kun minä olin siellä työreisulla, niin miehän siinä se lokki saatana se seisoi ja perkele rääkyy ja se oli siinä lampun päällä, niin minä täysin karjasin, että painu nyt lokki hevon vittuun siitä saatana ennen kuin siellä paskot ihmisten päälle, niin siellä oli jo joku kato, että miksi he huuat noin kovasti ja miksi he on tämmönen ja ei, siis sille ei niinku ymmärretty. Ja sitten osa taas oli niinku, että siis kun me oli ihan erilainen. Sitten kun me lähden tuohon työhön, kun minun pitää olla siellä erilainen. Ja siis tätä minä olen joskus miettinyt, että silloin 80-90-luvulla, kun siis just näitä helppoheikki-hommia. En mie kysy siellä vittu, että saako striimata. En mie sitä kysy erikseen. Siis miehän striimaan ja mie arvostelen sen ruuan. Siinä samalla, kun mie syön sitä. En mie nyt mene kysymään heiltä mitään lupia. Heillä on siellä pizzeria, vai mikä kebappila se nyt on, ja mikä menee sisään, mie tilaan, syön, striimaan siinä samalla. Ihan niin kuin normaalisti, jos mie menisin muuallekin. Vaatteet päällä. Oi, nyt oli paha, nyt oli paha.
Siellä on muutamia. Minäpäs nyt kerron muutamia, kun me olin siellä. Niin no, mutta eihän se ole ravintola. Kyllä myös silloin 80-90-luvulla huuettiin saatana sieltä pöydän takaa, että 5 minuutin päästä munaesitys. Kyllä me huuettiin. Kyllä me huuettiin siellä ja silloin aina yleensä ihmiset kato. Ja sillä saatiin sitä huomioon. Ihan täysiä karjuttiin saatana siellä. Ja sitten vittuiltiin, keskenään me huuettiin toisillemme kauppiaat saatana keskenään ja vittuiltiin siinä. Ja siis tää meno, tänä päivänä meno, niin se on niinku, kirkossakin on rajumpi meininki. Ja sitten semmonen kuin Ami, niin sillähän oli se perinteinen, se sinkkiämpäri, peltiämpäri siinä toripöydällä, mikä kolis. Ja sitten aina yleensä ihmiset meni katsomaan, että mikä siellä kolisee. No sinne muutama kerran, muista kun meni semmonen joku kermaperisen naisen. Kato, kun siellä oli hieromasauva, mikä vittu hakkas siihen saatana peltiämpäriin. Kato, vatkas koko päivän perkele. Hyi kamala, hyi, siellä on hyi, mikä siellä on, pane pois se. Niin Ami oli semmonen pieni, todella kuivahkon näköinen siis mies. Siis aivan laiha ja jumalaton parta perkele. Aivan siis semmoiset tränsistyneet vaatteet, mutta se oli siis todellisuudessa. Se oli monimiljonääri. Ja se torikauppa oli sille vaan ihan pelkkä harrastus. Sillähän oli 2 isoa maatilaa, silloin oli siellä maatilahoitajat erikseen ja silloin oli henkilökuntaankin vain. Niin, ja sitten aina Ami nosti sieltä, kun se myi miesten kierrukoita. Eli se semmoinen sokka, mikä laitetaan, niin se oli miesten kierrukka. Ja sitten Ami aina välistä nosti sieltä pöydältä. Silloin oli pumpattava parkpara, mikä oli täysin kulunut. Niin se oli Amin morsian. Oli siis ei semmosia persoonia enää oo. Samoin kuin rukkasantit ja muut tämmöiset. Ne oli siis ja... Siis Ami oli se oli hyvin vaatimaton. Se oli monimiljonääri. Ne meni kerran autokauppaan, kun se tyttö täytti 18, niin Amin kanssa menivät sinne, niin Ami sanoi, että hän haluaisi ostaa tytölle auto, saatana. Ja se oli se myyjä kattonut vähän sitä, kun se oli mennyt veholle. Et mitä vittua tää hamppi täällä, saatana, täällä veholla tekee, saatana. Ja ne oli melkein, että se niinku ohjaa, sen Amin helvettiin sieltä myymälästä. Ami sanoi, ja hän maksaa sitten käteisellä. Ja siihen aikaan maksoi käteisellä. Ja se osti tytölle ihan uuden vittu tuliterän Mersu, saatana. Laski latit pöytään. Siinä nimittäin autokauppias myyjä perkele, niin muutti vähän käsitystä. Siitä on minun setä maalannut siitä Amista taulu. Se on minun serkulla, mutta kun minä sitä kysyin, silloin vieläkin se taulu. Mutta kun se pyytää niin saatanasti siitä hintaa. Minä tiedän, kun se on saatana runkkari, se minun serkku perkele, ahne paska. Niin minä haluaisin se taulu itselleni. Mutta minä tiedän, että se pyytää siitä ihan järjettömän hintaa, saatana. Joo, se Ami oli kyllä, sitä ei moni uskonut perkele. Sitten se sillä vanhalla Vortilla ajo, missä oli iso koppi. Siellä se nukkui porotaljojen välissä, saatana, ja siis kusi haisi siellä autossa. Se oli jotenkin, mutta se on siis todella persoonallinen joukko.
Ja kaikki tykkäs siitä omista. Ja se ei se viinaa käyttänyt, siis saattoi se jonkun kaljan juua silloin tälle, mutta ei se mikään alkoholisti ollut ollenkaan. Se oli semmoinen oma persoonansa. Ja niitä on monia on aikoinaan ollut semmoisia. Mutta ne on jo manan majoilla. Mehän saatiin tästä nyt kuitenkin sitten varmaankin sateeton päivä osittain. Tähän vaikuttaisi vähän kirkastuvan. Mutta voisihan siihen tietysti laittaa tuohon, pitäisikö me laittaa tuohon 50 supin koaliin, että jos tulee mikä Kontiolahden ampu? Karjalan erämessut. Täälläkin on nimittäin erämessut. Ai siellä on Kontiolahden ampumahistostadionilla. Täälläkin on ne messut. Nyt mie en muista perkele milloin ne on. Katsotaan. Ne on tuossa Varpasaaressa. Pannahan tuohon vähän.
Varpasaari. Erämessut. Ne on nyt kesällä täälläkin. Riihimäki. Karjalan erämessut. Onkohan ne nämä? Siis jos nämä meni. Eikö nämä ole nämä Kontiolahden? Mitä vittua? Karjalan erämessut. Niin, no se on Joensuu, ei siis niin, se on siellä, ne puhuu Karjalasta. Niin, no nämä on nyt nämä Kontion, mutta. Kauhajoen. Pannaanpas pelkästään erämessut. Eikö nyt tänä vuonna järjestetä täällä ollenkaan? Tossa ne oli nimittäin Varpasaaressa. Muistahan me, kun ne viime vuonna oli kesällä. Niin Vuoksen kalastuspuisto. Noniin, mene nyt evästeet siitä. Saunafestivaalit. Tässä on seuraavaksi. Sauna. Vittu noita evästeitä. Mene nyt siitä. Ei millään. Ei millään. Nyt menee hermo. Nyt vittu alkaa mennä hermo. Lähen nyt menee. Saunan vuoksi. Eikö siellä muita tapahtumia nyt mukaan ole? Seuraava. Siellä on jotain keikkoja. Juhannustanssit. Oh boy.
No siinäkö ne nyt oli sitten? Juhlat ja tilaisuudet. Eikö ne nyt sitten järjestä täällä enää? Lappeenrannassa oli nimittäin... Vai oliko ne nyt Lappeenrannassa silloin keväällä? Ei täällä ole mitään mainintaa. Tekemistä. Lohialla. Siinä on joku, mikä siinä on? Minigolfi, risteilyt, vesipolkupyörät, wakeboard-rata. En minä ole juhannustansseihin pysty menemään. Mien tanssi. Wakeboard. €25 tunti. Siis tää on joku, siis ne vetää jollain tommosella parilivestä. Nyt se on varmaan, siis se on joku laittanut siihen videon siihen päälle. Se ei varmaan, en tiedä, se voi olla jotain harhautusta. Lassikin haastoi tanssi pätleen. Jaa, onko se Lassi vastannut siihen? Ei se mitään ole vastannut siihen. Mutta jos se... Ja haaste pitää kyllä. Niin pitääkö mun laittaa 50 supin koali tuohon, että järjestetään keisarikokous? Ja mutta juhannuksena ei pysty tanssimaan. Juhannuksena pitää olla kyllä tien päällä. Eikä siis naisissa. Ei naisissa. Ei. Ja sitten se, että käydään vähän kattelemassa, että miten ihmiset viettää juhannus. Katsotaan, mitä se näyttää juhannuskeli nyt tällä hetkellä. Mitä esimerkiksi näyttää tänne ilmaa. Siis torstainako se on, vai perjantaina juhannusaatto? Miten se meni? Perjantaina on pouta, lauantaina pouta, torstaina näyttäisi vesisade. Ei vittu, ei, miten siis juhannus?
Juhannusaatto. Perjantaina. No niin, perjantaina siis juhannusaatto. Juhannus. Perjantai, aatto, lauantai, juhannuspäivä. Eli siis perjantai on pyhä. Ja silloin ihmiset juopottelee silloin torstaina. Aina perjantai, juhannusaatto, juhannuspäivä. Niin täällä vaihtelee kesäkuun 19. ja 25. päivän väliset perjantai, aatto ja lauantai, juhannuspäivä. Juhannus vuonna 26, perjantaina 19.6. on juhannusaatto ja 20.6. juhannuspäivä. Jos sulla on kokous keisareita ja keisarinen lahes, nauku 22 messiin mukaan. ei siis ensinnäkin ne kokoukset keisarin kanssa ne on niin vakavia. Nauku ei pysty osallistumaan niihin missään tapauksessa. Ja kun siihen liittyy myöskin Brysselin asiat, niin se ei toimi. Silloin se ei toimi. Ja eikö, sillähän on miesystävä, sehän on varattu nainen, eihän sitä siis, eikö se ole avoliitossa, eikö se asu? Ei mitään varattuja. Mutta siis naukuhan on yksi tavoitellummista naisista, kato ainakin mitä keväällä, milloin se oli, kun ne sitä etti porukalla, niin sehän on yksi tavoitelluimmista. Eikä se Monnikin ollut siihen? Sehän oli ihan, siis, sehän oli kans siinä etsintäpartiossa mukana. Vai oliko se sitten Iippadaa? Jomminkummin. Nauku vai Iippadaa? Minä silloin katoin sitä liveä vähän aikaa naukun. En minä pystynyt sitä katsomaan. En minä niinku oikein. Ai sekin on narkanut itsensä. Niin, se on vähän. Niistä tulee niin sanottuja lieveilmiöitä, jos ei se jää pelkästään kato siihen kaljaan ja viinaan ja siideriin. Sitten siihen tulee vähän niin kuin semmoisia lieveilmiöitä asioihin.
Mutta tietysti jos niitäkin sit otat noita alkoholipitoisia, otat riittävästi, niin sit tulee myöskin. Mutta jos yhtä aikaa vajat näitä saatana narkkeja ja muita ja sitten otat siihen sanoko äsken, että 3-4 V ja joutuu vaipoja käyttämään. Se on näillä. Ja yleensä niillä vuotaa sitten monemmat venttiilit on, kato perkele, että mutta siinä on sitä unelmaa. Arvoitko minä? Kyllä se yksi akka silloin, mikä kusi sinne perkele olohuoneen lattialle, niin kyllä sai semmoset lähöt saatana, ettei niinku. Oli se kyllä kännissäkin saatana, mutta silti kyllä sai lähöt. Perkele se akka ei kerennyt aata sanoa saatana, kun se huomasi olevansa vittu siinä ulkoterassilla perkele. Mulla meni monta tuntia siivotessa niitä jälkiä, saatana. Ja se meni paskaksi se matto, saatana. Eihän sitä saanut enää millään, perkele. Vaikka minä käytin se ihan tuolla pesulassa, niin ei siitä enää. Ne oli niin voimalliset, saatana, ne liemet, mitä se akka kusi siihen, saatana. Niin ei, saatana. Se ei ole varmaan enää edes hengissä se nainen. Minä en ole nähnyt sitä enää missään, että se taisi kyllä juua itsensä semmoisiin tiloihin, että siis meinaako tästä tulla ihan oikeasti, tuleeko tästä nyt siis ihan asiallinen päivä? Täällähän rupeaa nimittäin pilvipeite rakoilemaan. Minun piti laittaa muuten kananmuniakin jo. Tässä on nyt nämä, kato mitä jäi viime kokouksesta tähteeksi, niin on tää tämmönen joku Saimaa, mikä tää nyt on, Neiba. Sitten jäi tämmönen, tää on keisari, mutta kun tää ei oo sitä siideriä, tää on kaljaa. Siis tää on kaljaa. Ja sitten on, miksi minä otin näitä Saimaita? Sitten on Saimaa, olisi tuommoinen.
Mutta ei näitä koi pysty perkele. Suodattamaton laagerolut. Mitä tää on? Niin, suomalaisen ohrapellon kultaoluksen. Ja tässä on taas joku järkyttävä siis. Emme pysty perkele niitä karhuja juomaan. Ei niitä. Samean keltainen Saimaa New Zealand neipa on mehukas makuumatka eteläiselle pallon puoliskolle. Vittu, tässä on taas, kato, tässä on päässyt taas. Katsotaan. Pallon puolisko, ohran, kauran ja vehnän muodostama silkkinen mallasrunko. Huomioikaa, tässä on runko. Kohtaa runsaan kuivahumaloinnin trooppiset vivahteet. Trooppiset vivahteet. Voi perse, jossa lime ja sitrus ottavat vallan. Pehmeäksi hiottu katkeruus tekee tästä intensiivisen aromaattisen neipasta täydellisen valinnan hetkiin, jolloin kaipaat raikasta hedelmäisyyttä ja utuista pehmeyttä samassa lasissa. Eli tästä tulee utuisuutta. En maista, kun minun pitää ajaa tänään vielä autoon. Voi olla, että nuo tölkit on vielä vuosien päästä tuossa jääkaapissa. Mutta niitä keisareita kyllä, ne menis kyllä. Niitä kun olisi 30 tölkkiä tässä, niin ei muuta kuin ääntä kohti. Ja ei muuten pitkään menisi per tölkki. Oli sen verran suumakuusta. Joo. Voisi tää silloin tällöin ottaa. Se voi olla, että sen johtajan kanssa ei päästä yhteisymmärrykseen minttujuomista. Se on nyt päättänyt olla kesäänkö se sanoo. Mutta sekin sanoo, että älkää laittako sille suppeja, kun se toivoo, että se 100 supia tulisi täyteen, mikä sillä on se koali siinä. Sen takia se sanoo, että. Ja tämä on nimenomaan sitä esitystä. Ai, se on lonkero eikä siideri. Okei. Okay. Niin se muuten taisi ollakin. Sori, joo, kato, jälleen kerran kato, kun mie en tiedä näistä, kun se oli ensimmäinen kerta, kun mie maistoin, niin se on siideriä. Eikö siis lonkero? Niin. Mutta oli hyvä. Oliko ne? Tuliko se ananasta? Eikö se ollut mangoa ja yleinä sitä on sitä tölkkiä? Nimittäin ne kaljat, mitä on, ne rupes haisemaan tuossa, missä minulla on noita tyhjiä tölkkiä, ne rupes haisemaan, niin minä vein ne kierrätykseen jo. Puljukko. Nyt vähän aikaa kun kehvat sun vielä siinä, minä laitan sen 50 supikoali tuohon noin ja se jos tulee täyteen, niin minä välittömästi ajan tuohon lähimpään. Se kyllä hyvä, kun tehty oikeaan mehuun eikä maku esanssiin. Se oli kyllä hyvä, se oli kyllä tosi hyvä.
Morjes, morjes. Tuo oli nuo kaljat, ne ei, kun ei meikäläiselle koi tuo kalja uppoo silleen. Tai sit pitää olla niin saatana järkyttävässä humalassa, että sit se menisi. No sittenhän menee jo melkein mikä vaan. Missä siellä sun lähin Pride-tapahtuma? En minä laita. Minä en ikinä ette tuu näkemään minun nahkahousuissa, liiveissä, koppalakissa tai ketjuissa. Ette nevönä. Ikinä. En koskaan mene tommoseen. Täällä oli jo nimittäin Pride-tapahtuma. Mutta siellä oli hyvin vähän väkeä. Se oli tässä joku kuukausi sitten. Mutta en jumalauta lähde missään nahkahousuissa, liiveissä tai missään muissakaan. En sitten perkele. Ja eikä onneksi ole semmosia vehkeitä olemassakaan. Aika iso kolehti sais olla kyllä. Aika iso kolehti sais olla, saatana. Miksi minulla on täällä perkele tää persealusta? Tähän on väärinpäin. Mitä täällä on tapahtunut? Täällähän on alusta väärinpäin. Täällä on joku käynyt vittu ronklaamassa tää minun penkkiin, saatana. Ei. En me taida edes semmoista koalia laittaa, saatana. Nyt rupes muuten munat helisemään täällä. Joo, ne helisee tuolla, kato tuolla, siis kattilassa. Milloin tulee torimyyntilivejä? Ei varmaan koskaan. Munat helisee vastakkain, niin helisee. Torilla minä on niin vähentänyt niitä torihommia, että eikö niissä juurikaan ole enää ihmisiä. Kyllä niin kuin silloin perjantainakin, kun me käveli tuosta tätä Vuoksinska-tori ohi, niin eihän siellä ollut ketään juuri, saakeli. Ei siellä niinku, eikä siellä ollut kyllä myyjiäkään. Niin paljon kuin olettais. Olisi hyvä mainosta. Kyllähän joku ravintolakin tekee omaa striimiä. Niin, siis, tottahan siis. Mutta ne pitäisi varmaan tehdä tuonne
en mä tiedä miten sitten tuo TikTokki toimii. Saako siellä helpommin sitten katsoa? En mietiä, kun en ole koskaan. Tää on ainut alusta, mihin minä olen tehnyt näitä ja minulla ei ole mitään käsitystä. Ja minullakin on vielä kuitenkin niin vähän katsojia, että aika minimaalista. Sen takia, että tästä pitäisi lähteä vähän liikenteeseen, että näkisi noita muitakin striimaajia, niin saisi vähän naamaa niin esille enemmän. Niin, totta. Minulla ei ole sitä ravintolaa. Ei ole ravintolaa. Joo. Mutta saa nyt tähän, kunhan minä nyt menen sinne Kuopioon käymään, että haluaako se niinku johtaja nähdä silloin, vai meneekö se vaan niin, että minä käyn siinä grillillä syömässä ja ai siellä on rapealainen olo. No sinun pitää ottaa korjaussarja siihen. Perkele, nyt täällä munat lentää jo. No niin nyt. Jaha, muutamia kaljoja. Sillä lailla.
Kyllä minä äsken City Marketissa katsoin niitä keisarijuttuja. Kyllä niinku, täytyy sanoa, että vähän suu napsaa. Suu napsaa kyllä, mutta ei nyt. Kymmenen keisaria. Monta niitä oli siinä erilaisia? 3 kun niitä oli. Vai 4 niitä on eri makuja? Kyllä semmonen 10 menisi ihan heittämällä tässä näin. Oli joku muslimi suomalainen nainen, kun osti nahkea, kysyi maistuisiko. Ja mitä se? Eihän se nyt mitään ilkeää ole. Siis semmoinen huumoritajuinen ihminen, se on ottanut huumorilla sen. Mutta se on just tänä päivänä, kun onko sitä. Ai vastaus oli. Nyt täytyy sanoa, että täällä on nimittäin aika mielenkiintoinen, siis aurinko paistaa jostain pilven välistä, mutta sitten taas niin tuolla näkyy aivan mustia pilviä. Erikoinen keli. No täällä oli silloin, kun minä aamulla kävin tuossa sen pienen lenkin, sen puolen tunnin lenki taas heittämään. Täälläkin oli vähän, ei täällä nyt kylmä ollut, mutta semmoinen 11 astetta näytti auton mittarissakin äsken. Mutta kun se tihutti vettä, niin se teki siitä vähän semmoisen, ei nyt edelleenkään kylmä, mutta semmoinen viileä. Ja. Ai siellä tuulee nytte. Joo, kyllä se täytyy sanoa, että tämmöisellä sateisena, ja sitten kun ihmiset katsoo, suurin osa ihmistä tänä päivänä, kun ne katsoo ulos, ne katsoo, että on vähän sateesta, ei ne juurikaan tee mitään, ne on sitten sisällä, ja sitten jos niitä tarvii esimerkiksi käydä kaupassa, ne käy. Joo, kyllä täälläkin sortseksi tarkeni hyvin. Minulla oli sortsit, kun me kävin lenkillä, ja sitten kun kävin äsken kaupassakin, niin sortsit jalassa, ei se. Niin on, nyt on kesä. Ja silloin pidetään sortsia, kun on kesä. Kevästä myöhälle syksyyn sortseissa, niin se on. Sen takia, kun olisi aina semmoinen kesä täällä Suomessakin, niin ei tarvitse perkele tommosia kauheita vaatetuksia talvella, kun joutuu laittaa. Siis oikein tuskastuttaa vittu pukea, kun lähdet käymään jossain. Niin. Hitto kun minun harmittaa se eilinen.
minun siis ihan oikeasti minun harmittaa. Siellä olisi saanut nimittäin ihan, siellä olisi voinut tehdä jotain vähän repäisevää siellä, mutta kun ei täällä kun satoo vettä, niin minä en usko alkuunkaan, ja minä tiedän, että ei siellä ole ketään. Minä sen tiedän. Mutta näinhän se piti mennäkin. Siis totta kai miehän tämän arvasin perkele, että nyt kun olisi ollut mahdollisuus siellä striimata ja touhuta jotain, niin vittuiksihan se meni. Sehän nyt on ihan selkeä homma. Se olisikin mennyt niin, siis loistavasti, jos olisi ollut viimevuotinen keli molempina päivinä, siis ihan mieletön auringonpaiste ja väkeä ihan saatanasti. Niin nythän tämä meni sitten ihan kertareisille koko touhu. Ja siellähän oli muuten eilen, täällähän oli muuten se ruokajuttukin oli samalla. Eli täällä oli 3 tapahtumaa, täällä oli saunatapahtuma, se kulmien kiertäjät, sitten oli se ruokajuttu. Joo, niin mekin katsoit Palanderi voitti sen. Ne pojat teki muuten hyvät rahat siinä. Ihan siis, ei siinä mitään. Hieno homma, hieno homma. Ei kai se siitä nyt, se on esitystä, se on esitystä. Ei sillä nyt mikään ego siinä mennyt. Niin, minä en tiennyt, minun on vaikea sanoa, minä olen niin vähän seurannut näitä tämmöisiä tapahtumia. Nämä nyt ei sinällään minun kiinnosta, tämmöiset nyrkkeilymatsit eikä tämmöiset, mutta minä en osaa, minulla ei ole niin mitään käsitystä, että kumpi sen niin voittaa. Sen verran minä katsoin, kun se oli siinä potustriimissä, että ei se Valavuorikaan nyt ihan, siis aika hyvät, on se varmaan harjoitellut kyllä, että se Palanneri on kuitenkin, se on iso kokoisempi. Sillä on painoa enemmän, niin joo, siis se oli hyvässä kunnossa se Valavuori, ei siinä mitään. Se näki, että se on harjoitellut kyllä. Niin, mutta se 5 kiloakin, kyllä se vaan, koska siis Palannerihan, vaikka niillä on silleen ollut niinku sitä painoeroa, mutta siis koko ero sille, että siis se on isomman kokoisen näköinen siis se Palanneri verrattuna Valavuoreen. Oliko se pitempi? Minä en edes ajatellut. Niin siis, onhan ne. Kyllä se kilpailu vietti on. Ja siis tämähän on siis, soutahan se on. En minä usko alkuukaan, että kumpikaan niistä olisi niinku tarkoituksella halunnut satuttaa toista silleen, että toinen olisi ollut perkele esimerkiksi letkuissa saatana.
Et ei se mikään semmonen niin sanottu grillitappelu ole. Et se on, siinä kunnioitetaan, kumpikin kunnioittaa toistaan ja niin, potulla taisi mennä nyt kyllä perkele. Siis miehän en tiedä, koska enhän mie ole ollut paikalla siis, mutta mie vähän epäilen, että näinkö se olisi vetänyt nyt jotain, että silloin olisi perkele vähän niin kuin mennyt yli. Mutta siis yhdessä kohtaa, kun mie vilkasin sen striimiin, niin se oli ihan naama punaisen, että varmaan sillä verenpaineet taas joku. Niin eikö se jotain puhunut koksuista? Ai silloin kuvaa. Olisiko se täällä Discordissa? Missä se kuva on? Keskustelun, tätä keskustelua minä justiinsa, tässä on vain yksi kuva. Täällä. No. Joo. No, nää kuuluu tähän. Joo, oli siitä. Joo, nää kuuluu tähän kuvioon. Huomenta. Nää kuuluu tähän kuvioon. No voihan se olla, että siltä vaan ihan muuten vaan nous perkele joku. No, niin, mutta kun ei näitä tiedä siis, kun et siellä tiedä taustoja, saatana. Ne voi olla, että siis nämä kuuluu tähän niin sanottuun esitykseen. Ja sitten se, että jos se jotain jännittää, siis jos sille vaan siis, kun se kävi se Valavuori, se Seiska toimittaja, niin jotkut ihmiset saattaa jännittää, niille tulee vaan semmonen. Niin ja sit tuo siis, onhan se pottu ryypännyt siis pitkään. En mie käynyt siis siellä kulmilla, koska silloin kun mie tuli kotiin sato vettä, ja sit mie kävin roskat viemässä, mie katsoin, että nyt ei saada vettä, nyt mie lähden sinne, mie tuli sisälle, mie rupesin keräämään kamoja, mie kun pääsin pihalle, ja vittu taas tuli vettä. Et en tiedä, en mie usko, että siellä vesisateella ketään, et siinä yhdessä vaiheessa oli joku tauko, silloin siellä varmaan ollut, mutta sit, kun se suurimman osa ajasta kuitenkin satoi vettä, niin en mie sit lähtenyt sinne. Joo, siis kyllähän se on ihan selkeä homma, vaikka et siellä käytä mitään satana koksuja ja muita ja perkele
Niin viinaa kun juot tarpeeksi riittävästi, niin kyllä se nostattaa näitä paineita. Ja siis kukahan sitä ei tiedä muuta kuin siis Lada ja Pottu, että vetikö se siellä jotain viivaa. Sitähän ei tiedä kukaan muu kuin pelkästään ne kaksi. Mutta tämä kuuluu näihin kuvioihin. Joo, siis sen verran mekin sitä Pirkkistä on nyt muutaman päivän katsonut, että joku sillä nyt on. Ei se on nyt, Pirkkis ei ole nyt ihan oikeasti, se ei ole omalaisen. Tai sitten se on niin vittu ainees, että se on niinku ihan lamaantunut. Niin se, niin siis se kävi, eileksi minä vilkasin vähän aikaa, katso, kun minä voi, siis minun täytyy sanoa, että minä jotenkin sitä, siis minulle tulee huonot vipat siitä Sampesta. Siis joku minun sisällä niin sanoo, että se Sampe ei ole ihan, se ei ole niin kuin, en tiedä, kun minä en tunne sitä. Niin, sitä miekin, että olisiko se jotain saatana, kato, perkele antanut sille. Kato, kun Pirkkishän vetää kyllä sitten kaikki, mitä sille annetaan, kyselemättä mitä ne on, niin se voi olla, että silloin jonkunnäköiset jutut silloin vittu menossa, saatana. Ei se siinä me ollaan kehvattu samaa mieltä, ei se Pirkki normaali ole. Ei se, mutta ei tiedä, kun ei tiedä. Ei pysty sanomaan, kun ei ole paikan päällä. Niin no joo, normaalihan siis mikä on normaali, se onkin toinen juttu, siinä on ihan oikeassa. Ja sekin se Pirkkiksen, mikä siellä oli se Nurmeksessa akka, niin sekin oli nyt sit livettänyt jossain vaiheessa, että se on jossain katkolla. Siis nämä on niin jotenkin, eikö ne siis, niin no ne ei pääse kato sitten irti niistä itse. Niin justiinsa siis, tuo justiinsa siis Pirkkiksen kanavallahan ne on ne mainokset. Mutta näinhän se on niin sanotussa yrityksissä, että siellä käytetään niitä bulvaaneja sitten, ketkä ei pysty omilla nimillään tai muuta tekemään, niin siellähän käytetään niitä bulvaaneja. Tässähän on niin vähän sama homma. Mutta se on
Ei sitä kiinnosta, joo, me on ihan sama, me ei sitä kiinnosta. Se on silloin Pirkkiso aikoinaan sanonut, että häntä ei kiinnosta, vaikka hän ei ole itsensä hengiltä ja ei se on niinku ihan se ja sama. Niin siinä nyt jos perkele joku pistää mainokset sen johonkin tuonne sivuille saatana ja siitä tulee jotain sakkoja, niin mitä? Niin, mutta sitten kun ajatellaan, että mitä ne niinku sitten Pirkkiseltä saa. Eihän ne saa siltä mitään, kun se omista mitään. Ei se vaan tekee sitä rahaa ja sitten jotkut käyttää se, antaa Pirkki siitä osaan. Ja niin, ei siitä kukaan saa yhtään mitään. Ja sekin minusta on vähän niin kuin väärin saatana, että sitä käytetään sitä Pirkkistä hyväksi. Sitten se saa jotain tuomioita. No mitä kun ei niin tuomioita, kun se on niin kuin ihan järjestelmän tyhjää käyttöä saatana ihan semmoisen. Niin no se on just siihen, mutta kun sille jää niinku silleen sitä. Siis minä tarkoitan, että se saisi siltä niinku talot, autot, kaikki. Niin ne ulkomaisiin pankkeihin ne menee. Eihän niihin pääse saatana käsiksi. Eikä sitä Pirkkistä ei sitä kiinnostaisi rahaa. Muistatteko työ, minkälaiset tili se teki siellä potuluona, kun ne oli ja se vittu 10 000 ylipaino sinne saatana huorapaariin vittu. Niin, on se nyt. Niin, mutta se, mitä sitten? Se vaan totesi, että mitä sitten? Niin, vittu. Niin, istuvat porealtaalla jutteli ja sitten jotain vitun kallista samppania. Niin, Pirkki se ei ole mikään mainosmiesten uhri. Sillä on ihan turha tulla tyrkyttämään, että haluaisi ostaa tommosen vittu 1,000 € kattokristallikruunun saatana, niin Pirkkis pieräsee päälle ja vetää minttupuolessa siivuja ja sanoo suksi vittuun. Niinhän se Pirkki se on, kun sehän on alle 40 se on. On se sitkeä rissi, täytyy sanoa. On se sitkeä rissi kyllä. Mutta ei se enää tuossa vaiheessa, kun se on niin kauan vetänyt, niin ei siis. Niin. Eihän minullekaan tullut nyt sitten, kun me ei ole sitä kaljaa, niin ei minulle tullut mitään rapulaa. Mitä minä vähän ihmettelinkin, että ei minulle tullut mitään rapulaa. Nuoria poikia, 3-5. Vittu sitä olisikin vielä 3-5 saatana, niin olisi, oh boy, sitä olisi vauhtia vielä. Mut kyllä sitä saadaan vielä tässäkin iässä vähän vauhtia, ei siinä.
Pääsit muuten moni striimiin, kun joku oli lipannut siitä kaljanmaistelusta. Ai oli vai? Missä se oli ollut? No monihan on kauhistellut sitä ihan hirvittävästi. En minä nyt ole ruvennut ryyppäämään. Silloin maanantaina otin pienet aperitiivit. Tiistaina kaavoin sitten ne, mitä siinä yritin sitä yhtä kaljaa juua, niin ei se mennyt enää, niin me kaavoin viemäriin sitten. Asennusoluet, niin oli asennusoluet ja sitten oli, kato, tää kokous. Brysselin kokous. Mutta ei mitään, siis kokouksia, keisarikokouksia tulee vielä jatkossakin. Ei ollut NASA-kokous, ei NASA, siihen on vielä niin perkelee, siinä on kovat vaatimukset NASA-kokoukseen. Täällä oli nyt vaan ihan pelkästään siis Brysselin kokous. Keisarilta sponsori. Keisarilta jos tuli sponsori, niin siis välittömästi voisin kyllä lonkerot silpasta tässä semmoisen 10-15 tölkkiä ihan noin niinku. Niin Lärvinen, niin olikin, aivan, siis Lärvinen on mainostanut sitä keisaria, saatana. Niin kuin me miettinyt siis monta päivää, että kuka saakeli sitä keisaria on kehunut, niin Lärvinen, niin onkin. Mutta niillähän oli siellä, eikös niillä ollut se ruokatapahtuma siellä nytte? Oliko se nyt viikonloppuna vai siis mitä helkattiin? Sillähän on muuten sillä Lärvisellä jotain tuttuja täällä Imasalla. Sehän on käynyt täällä, kävikö ne Kalassa vai missä vitussa ne kävi? Mutta ei siinä mitään, jos siis niin kuin minä sanoin, niin jos 50 supia tulee saatana, niin minä lähden välittömästi hakemaan saatana keisaria kaupasta. Niin, sitä mietin, että siitäkin, niin Nokialla just. Ja nyt tänä viikonloppuna, joo, kyllä. Sekin on semmoinen tapahtuma, että siellä olisi kiva käydä joskus. Mutta vittu on siis täältä on matkaa joka helvetin paikkaa. Siis tää on niinku jotenkin. Siis täältä on Tampereelle, siis Nokiahan on Tampereen vieressä, niin siis on täältä matkaa saatana. Imatra ainakin se Kipiari, mikä oli Lärpin kaveri Atte Salmisen kanssa samaan aikaan diilissä. Niin kuin minä joskus nähnyt, siis tästä on nyt vuosia aikaa. Oliko se joku YouTube-filmi?
missä ne oli täällä Imatralla ja ne oli kalassa ja, ja siellä, kun on siellä, se on varmaan siellä alueella jossain tuolla, missä on helvetisti hyttysiä mäkäräisiä, perkele, kun ne siis, täällä on semmosia alueita. En miekään tiedä, siis en miekään tiedä, siis ne on niin paljon nuorempi minun ne kaverit, että en mie niitä tiedä. Enkä mie koin Imatralta pitkään pois, niin. Joo, siis se on, minun mielestä se on täältä Imatralta joku kaveri. Mut ne on, kato semmosia nuoria kundeja sitten, en mie niitä tunne. No nuoriahan ne on, jos ne on 40. Ja on mennyt perkele, kun siis me on 20 vuotta niitä vanhempia, on mennyt siihen 20 ikävuoteen, siis 20-vuotiaana perkele on heilunut kuin hulluna humalassa tuolla saatana. Ja siis silloin kun minä ollut 20, niin vittu miehän on touhunut vaikka mitä. Koska minä kävin armeijankin, minä kävin silleen, että se oli etukäteen jo käyty. Silloin kun muut meni armeijaan, niin minä oli jo tuolla, mentiin saatana, huijeltiin pitkin Suomea saatana. Voi niitä kertoa, ei kai siinä nyt ole mitään, siis kierrettiin markkinoita, vittu ryypättiin joskus on ihan rankasti saatana ja heiluttiin tuolla baareissa silloin kun ihmisiä oli vielä baareissa kävi ja siellä oli, on niitä, kyllä minä niitä tarinoita kertoilen kyllä. Ja sittenhän se olikin, kun aukesi tuo Venäjän raja, niin sehän olikin oikein jackpotti. Siellä on niin paljon tarinoita, että se on niinku, minä on niin jumalattomasti käynyt sielläkin. Joo, ei siinä mitään, siis joo totta kai, vaikka on minun nuorempi, mutta se, että koska ne on minun nuorempi, niin minä en ole kato koskaan niiden seuraa esimerkiksi sattunut ja sit kun minä on ollut täältä toistakymmentä vuotta pois, niin sitä minä niin lähinnä tarkoitin. Että jos ne on silloin, kun minä on ollut täältä Imatralta pois, niin ne on esimerkiksi tuossa kulmilla ja tuossa baareissa heilunut, niin ei ole sattunut edes samaan aikaan baariin. Kato kupasta lähtien se on. Ei ole satiaisia, ei ole tullut sieltä. Se oli se yksi perkeleen tauti, minkä mie sain, kun se oli silloin, kun siitä rautatieasemalta se. Ja sitäkään mie muista perkele, sitä tuli joutua niin kännis, että mie muista, että miksi ne naiset edes lähti meidän mukaan. Mutta se oli rautatieasema, enkä mie muista sitäkään, että mitä vittua me tehtiin Viipurin rautatieasemalla. Mutta siitä kuitenkin lähettiin. Enkä muista edes missä vittu kämpillä oltiin. Ei mitään muistikuvaa. Sen mä muistan perkele, että sitä painoa sitä naista. Tai se nainen ollut, kun se oli siis. Olisiko se ollut minun ikäinen? En mie muista saatana. Ei siis ne on niin hämäriä muistikuvia siis, et ei pysty sanomaan. Ei ollut nainen. Kyllä se oli nainen. Kyllä se oli nainen. Ei ollut mies eikä vuohi. Oli se nainen. Kyllä se oli nainen. Mutta meillä oli jotkut karkelot oli jossain kämpillä ja siellä tuli vähän maistettua siis ihan semmosia. Siis semmosia pieniä kevyitä siivuja tuli vetästyä ja siitä jokunen pullo sitä meni sitä stolisnajaa vai mitä lie olikaan. Ja ei, kyllä se oli nainen.
Ja se oli se sama viikonloppu justiinsa perkele minun mielestä. Ei kun se oli eri viikonloppu kuin silloin kun me oltiin siellä kirjastossa ja se oli jo kans, siis 3 päivää siis niin paljon tapahtumaa, että vittu, sitä ei pysty Suomessa tekemään millään tavoin. Ja sitten niitä siellä, kun kierreltiin niitä joskus aikoinaan niitä paikallisia semmosia, ei mitään siinä Viipurin keskustassa, vaan siellä syrjäkylillä niitä baareja. Niin. Siis Venäjä on niin iso maa, että minä en ole käynyt läheskään siis prosenttiakaan. Joo, siellä on kyllä. Niissä on siellä Venäjällä niissä pienissä paikallisissa kuppiloissa, niistä on kans ihan semmoista mukavaa. Vaikka ei ymmärrä tuo taivaallista perkele kielestä, ei mitään. Siis, mutta se vaan se ajatus yhdistää siellä, kun istut kippolassa ja sitten tanssit sitä ripaskaa siellä. Vittu. Siellä saatiin mitään ihan siis kädestä pitäen siis näyttää, että... Ja siellähän on tullut tanssittua sitä ripaskaa. Nyt ei nimittäin polvet ei taivu enää siis. Siellä joo, siis. Ja sitten se, että se vieraanvaraisuus on ihan, siis se on jotain ihan mahtavaa. Kehvattu, me joskus otan sinut mukaan, lähdetään käymään tuon rajan takana. Siellä tulet rakastumaan siihen maahan. En lähde. Kyllä siellä lähet. Siellä tuut vielä joskus siellä käymään. Siis mie voin lyödä vetoa. Äläkä jäpitä nyt vittu vasta. Siellä lähet ja sillä sipuli saatana. Vittu. Ja päästet ladallakin ajamaan. Kyllä se tulee. Se päivä tulee vielä. Kyllä se päivä tulee vielä. Se on ihan 100 varma. Ja sit kun kehvattu pääsee sen makuun, niin perkele se ramppaa siellä jatkuvasti. Ei me mitään sotaa. Nyt tommoset sotajutut voi unohtaa. Ei tuu mitään semmosia. Ja ei vittu, että on jääräppää ukko saatana. Ja siis mies asuu Karjalassa. Niin vielä vittu jäpittää vastaan. Mut se ei auta. Siis tää asia on päätetty. Oikeassa Karjalassa. Etelä-vetelässä, siis Kehä Kolmosen sisäpuoli on etelää. Kaikki siitä ylöspäin, niin on kehvat, sulla on rooli nyt se. Kohta se rupee striimaamaan ja sitten kohta se istuu, sitten se on juovinaan, kato jostain mehutölkistä, mutta siellä onkin sitten kossuvissyllä.